Minä olen Maanen, me kuvataan Tepo ja Famatekin kanssa vähän Eggwarsia täällä. Juu. Kubecraftissa. Ja paluu V2. Ai joo. Ja itse asiassa tää on kuvattu putkeen siitä äskeisestä videosta. Mm. Kitti. Yes, mä me aina unohdan ottaa ton kitin. Ainut. Ei tää ei olekaan hutsunimien paluu, tää on tauttametelin paluu. Joo. Meteliä. 600 tilaa on tullut täältä, ihan nais. Ei Jonne, jää kätesuojaa tätä munaa, mä lähden griefaan muiden munia. Mitäs siitä on? Antakaa vaan mulle blokkeja. Teppo, haluutsä iranttiin? Hei, Daldo. Tee eka tonne niinku tohon ihmeen, mikä siniselle jutulle tie, siitä pääsee sit tonne harmaalle ja... Arno, mitä? Kato, mulla on tossa yksi obsidiaani jo. Tänne sitä rautaa, Daldo. Mä laitan tähän näin, niin sitten pystyy laittamaan helposti. Famotek, älä kössi mun rautoja. Mä otan vaan pari. Ai mihin sinis... Ai tohon sinisille jutulle. Niin. Tehän tohon sinisille jutulle, kun on bunkkeri. Joo! Abu se bunkkeri, viispuolikas. Vois joskus pelaa niin... Kuuletaan nyt, miten hienoja tämän taustametelit on. No, kyllä niitä... Mä teki ime munaa jo ja mees pois. Kyllä mä kestän niitä, mutta... Niin, mä en tiedä, että kestää sitä mun elämää. Katsotaan. Kolme obsidiaania vielä. Mutta... Niin, jos sä et tykkää, niin ei sun tarvi katsoa tätä videoa ihan. Kenen kukaan ei tykkää? No sen sun katsoja, jos ei halua tykkää taustametelistä. Mm. Jos tämän videon nimi on taustametelien paluu, niin... Eli hevosella. No ei kyllä Jonne ja... Aiskin kun pikku meni kunnos puke. Jää tee mitään rajaa. Kunnon Jonne. Mitä? No on tää peruspaa. Mulla on jo puolustuskama. Tää on just tätä kyrittää jotain kuvaa. Mitäs tää putton tekee? No me ei osaa nyt tehdä tätä. Sun tausta vetää niin tofi. Vitu homo, hiljaa! Joo. Mine kullis, vammanen? Joo, mihin opetti eilen sen 2-vuotiaille pikkuveljelle vähän sanoi, arvaa mitä sanoi. No. Sano homo. Se vaan sanoi homo. Kuulit. Mun neljä. Joo. Se vaan oli silleen sano homo. Sanoit se. Ei. Eikä ole vielä päässyt, että nyt ei munaa ole millään, on se suojattu. Ei onks kenelläkään? Ei oo obsidiaanilla. Teppo, rakenna tosta eteenpäin. Siinä on muuten kolme tiimiä. Ristytyy! Kippuilla. Hetken. Onks ollut Famotek? Mitä sä oot mennyt tekemään? No. Tää Teppo, tää Famotek käyttää, on käyttänyt 20 kultaa se armoreihin. Tää on Jonne äijä. Tai just tekannu sulle tää munan. Jos joku niin. Griefaa meidän munan, niin se olisi sun vika. Niin. Ei se griefaa, mä varten. Niin, mutta kun sen ei tarvi ku koskee sitä. Ja se on rikki. Niin just niin. Oikeesti. No joo. Siksi en laiteta obsidiaan, et siinä kestää rikkoa. Maano, meillä on oma tie näette saarelle. Varo nytteni. Maano, meillä on oma tie näette saarelle. Niin kun mulle pikki akseja, tuokaa mulle pikki vitun peille. Joo. Mut Famotek, nyt laita tohon... 20, sä tarvit 20 kultaa ja sit meet tälle palikkakauppiaalle. Ja osta sieltä obsidiaan, niin ihan vikana. Kuulee niin, saatana okay. Vitu pikki akseja. Joo. Ja tuo tänne tällaisia kierteportautuneja koko taivaan. Tossa on sulle 2 kultaa. Joo. Mano! No? Tunku häkeillä. Meikö hyökkä häkkää? Niin, ne munaa on kato tuhottu. No niin. Tapellaan sitten, hä? Haluatko häkkää, hä? Et sillä levis, noin. Mä tuun nyt, mulla on sullekin aerobikki. Ei tiimi, ei enää tarvi, kun on tuhottu jo. Mulla on silti, me voidaan mennä toisen tiimiin. Kato, mulla on timantti, kultaakin ihan tarpeeksi. Hei, mä teen timanttipikin. Suojaa nyt siellä Daldo, meidän munaa. Suojaa. Sinne Teppo tulee tyyppi. Tyyppi tulee. Metsillä. Ei vaan tule mitään. Hei, osaatte nyt suojaa Famotek sitä munaa. Maano. No. Laitaanko mä obsidian nyt tänne munan molemmille? Joo. Sitä ei pysty mistään rikkoa. Niin. Ilman timupikkiä. Onko no, mä tarvin enää. Ummaratko? Noni. Joo, ymmärrän. Ummaratko? Teppo, mä tuun sinne. No niin, mä menen tuonne toiselle saarelle. Teppo, oota vaan, mulla on sulle pikki. Mä pääsin Purplen saarelle, mulla on häkit, niin ei ne maha mulle mitään. Niin, onks sul pikki? On, Timu pikki. Aina sitten. Maano. No. Mä peitin tänne. Hyvä, Teppo, täältä tulee takaa. Sun takaa tulee tyyppi. Teppo, takas tulee tyyppi. Mä tapasin. Oi juman kautta, mä sit tyyppi tapasin. Ui.
Se ei muuten voi meille mitään, kun me ollaan täällä suojassa. Tää edestäkin tulee ei tyyppi, ei tuukkaa. Vastakee toi jotain ripulipaskia. Mä hoitelen sen. No sä koet, kun tiput alas. Niin tipunkin, se mä just aloin miettiä. Sit mene sinne, katsotko se tulee nyt tosta noita. Se käveli alas. Tai nyt kun ne kohta povittaa meitä. Teidän loppu, ei täällä ole povia. Ei tässä on. Tehdään tähän bunkkeri. Kato, mä hakkaan tätä läpi. Ai rommia. Etsillä noin. Ehkä on katsottu, että ne ihmettelee, mitä vittu häkkeri. Ai jumman kaudet on häki. Uu, täällä on aeromiekka. Ei kuule, mä kuule mitään, etsi levis. Oli kato, lähti karkuun. Ei se kato, rikoit, se ei oo hyvä. Tää on niitä viimeinen tiimellä. Perään sanoin, hei suojaa siellä, famo. Joo. Ui, tää ei. Sä ois voinut tiputtaa, mut sitten ei ihan... Ei kukaan uskalla tulla tänne. Mä menen tuohon tähän Timo Pikkikain. Mä menen tappaa sen. Ui, mitäs se teleporttoili? Ei mitään, se mulle tuli paha mieli. Eli keskelle, idiot. Täällä on joku punainen pede. Tää kyllä nyt taas vähän alkaa. Kultoo! Pum. Tai just kun Red Ghost hyökkää meidän saarelle. Meidän pitää mennä Reddi tuhoamaan. Reddi alavaa, Red alavaa titania. Enää niinku 4 tiimiä. Tää on kyllä, onks tää, katsois mitä pidätte, onks tää teidän mielestä hyvä, mutta kun tässä on valmiiksi näitä generaattoreja niin monta, niin ei tarvii kaikkea niinku. Laitakaa kommentteja, mikä on teidän mielestä paras mappi, jos olette tätä pelannut ja mikä on kivoin kattoo. Tuhotkaa niitten munia, koska tuhoituu ihan varmaan jonkun munan, kun noita estelee tuolla. Teppo, siinä sulle pari vähän kamaa. Jos aika on aika hyökkää. Mä otan yhden kulla. Teppo, jossa puolustaa, eiku et, koska sulla häki. Mä otan chestin tästä. Ei kato punaisen munan tuhottu. Sinisten munan tuhottu, siniset tuhottu. Tossa on chesti, sinne voi laittaa. Menkää te hyökkäyksi, mä enää suojaa, koska mun on häki. Okay. Okay, me mennään hyökkäykseen. Mä jätän kaikki hyvät kamat chestiin. Joo, laita hyvät kamat sinne. Ja muista, että älä taistele näille silloilla, koska siitä on helppo tiputtaa, vaikka sille jos miekkoa. Arvaa mitä? No. Joku tiputti mut. Millä? Mitä? Joku heitti mua jollain. Bovilla. Ei vaan siis, kun mä vaan juoksin, niin joku vaan niinku heitti jotain ja sit mä vaan tipuin. Bovi. Se voi heittää mitään muuten hyvä. Niin, kun, eikö tuo pitäis tulla niinku, eikö se pitäis lukea jotain? Mä annan hyökkää. Onneksi mä laitoin nää hyvät kamat tähän chestiin. Ei lähden hyökkää täältä. Ui, täällä on hyvä. Ei mun se. Me ei nyt imukonetta pittu päällä. Etsillä. Rikontti muna. Eikö mä oon täällä keskellä. Mä voisin kerää itse asiassa muutaman timantin, niin me saadaan meidän timukone päälle. Kerää timantteja. 6 timanttia. Noniin. Maanu. No. Mä tuun hyökkää nyt sunkaan. Eikö mä tuun kotiin. Onko? Me tuun tuomaan timanttikoneet, että me saadaan timukone päälle. Arra mitä puhuttu? No. Nää mun tauska ei jäänyt ihan helvetin hienoja vai mitä? Hei nyt tihu tuhottaa keltaisten tai punaisten munaa. No mä käyn käynnistään tätä Timun generaattorin. Noin. Ja Teppo, mä heitän sulle nää 2 timanttia. Haluutko myös kultaa? Siinä on sulle kultaa. Paljon sulla on kultaa? Aika paljon. Famo, teikö hyökkää? Mihin? En mä yksin mene hyökkäämään. Mä oon kanssa. Mutta mä haluun nyt parempaa ruokaa. Tarvitaanko me enempää tuohon obsidiaania? En mä usko. Taitaa nyt se ihan varmuuden vuosi vielä puhuttaa. Mä otan nyt tästä... Arra, mitä hetkinen. Tähän kato, pidetään tässä äikeitä arvaa. Miksi? No. Koska se ei kato niin helpolla, kato, pystyt kato sitä rikkomaan. Ui, tänne meidän saarelle saattaa tulla tyyppi, tuolla juoksi joku, niin... Se ei hyökännyt. Se meni tonne Harmaiden saarelle. Anna nyt mulle. Hake tarvikkeita. Niin, ja sit se hyökkää se meni.
Mä kerään tässä nyt vähän kultaa, että mä saan tota... Tää on piikki ja sit mä hyökkään. Mulla on 9 timanttia jo. Tää miakka on vähän huono, mutta... Nyt lähti. Syntyykö tässä niinku koko ajan uudelleen, jos sä kuolet? No ei, niin, siihen asti, että muna on. Heti jos muna tuhoutuu, niin se heitä tulee joku. Tuleeko? Mä rapan sen. Sillä on timanttipikki ja se on joku sinun punainen. Luuleeko se oikeesti sinun muut päihittävänsä? Tää pojalla kyllä otsaa lyödä. Nyt me ei päästä niinku meidän saarnalta pois, se on vähän ongelmana. No kyllä se sitä koko ajan. Tehkää toinen reitti tuolta noin. Jos vois. Sitten tekin pystyy hyökkäämään meitä kahden. Yrittääks nää niinku tulla meidän luo? Hyvä, tolle on povia. Sille on povia. Onko... Teppo, vartioks mä täällä? Eikö sä lähet maailman tossa? Kato, kun se tulee. Teppo, ota noit... Kato, kun se nyt tulee. Se tulee, se tulee, se tulee. Jumalauta, me ei helvi. Tippukseen. Ei. Ei. Se ei uskalla taistella. Se lähti heti karkuun, kun me löin sitä kerran. Mä kysyn siellä pari kertaa. Mihin asti se jäi tohon taas? Mut mä en mene sitä selkää. Et sä usko, että täällä on kenelläkään bovi? Eikä tästä tulee taas. Ja nyt mun puhelin sama. Sit loppua. Kyllä tän nyt pärjätty. Mä nyt mä vittu famotekki tuutta, niin mä voitan sen yksin kiinni. Ok. Mä menen maanonkaan. Hae vähän palikkeen. Ei vittu, tää on autisti äijä. Kuoles nyt. Ui, mä melkein. Mä jo säikin, että mä tipuin. Näin. Mut se on aina niinku iso menetys, kun sä kuolet, sä menet paljon kamaa. Ettäkin. Ei mä voi mitään. Mut nytten tota, jos joku yrittää piirrettää, mä päästään niitä selkään. Niin päästään ihan etsimään. Mulla on 21 timanttia jo. 22. Se on vähän tylsää, kun tässä mun mielestä tässä on noilla aeroarmoreita. No ei ne maa mitään. Onks niitä fullit? On. No voi vittu. Yks meidän kilpailee, että level 3:lla me saadaan, että niin nopeasti kuin aeroarmoreita, ettei mitään. Ja seuraavaksi päivä pitää kultakoneen. Mutta niin. Mulla oli jotain sanottavaa, mutta mä unohdin se hieno homma. Saaks Aironil vaan nahkakamaa? Joo. Saa. Hei, ne yrittää hyökätä tota, niin keltaiset tai punaiset hyökkäät toisesta kimppuun varmaankin. Maanu, missä sä oot nyt? Hei, aina osittaako niin ikään, kunnes tuo keltaiset ja punaiset tappaa toisessa. Meille jää aina yksi kivi noitavaksi. Maanu, missä sä oot nyt? Mä en tätä sivusta hyökkää. Vittu muu tausta ääni. Hienoja on kuulemma. On. Meidän tiimi on vähän alakynnässä. Ei näkö oo. Ei oo. Tää on säkkeri. Nää yhdet käyttää lasia ihan innoissaan. Mä niinku lasi on hidas ja rikkoa. Onko? Vai tässä pelissä? Miksi ihmeessä? No yhtään. Kun Timu pikkin se rikkoo sandstone nopeasti. Jos sulla on lasi siinä obsidiani päällä, niin se ei kato meikka tuo Timu pikkillä noin vaan. Ja glowstone on vielä hitaampaa. Niin, onko? On. Se on taas sit kalliimpaa. Eikö mä saa kultakoneen taas päivitettyä level 4:lle? Nyt se on muuten nopea. Sen jälkeen käy väivistä aerogeneraattori. Ui, mä pääsin keskelle. Mä rikon näitten keskelle menotia. On tuhma. Nyt mulla on ainakin se. Missä sä... Hamo. No? Nyt päivittää kato kultakoneen level 4:lle. Joo, hyvä. Nyt se on sit ihan älyttömän nopea. Älän tuota, kun mä päivitän rautakoneen täältä. Joo. Ja me kerran timanttia. Mä kokeilen, mitäs pääseeks tonne punaiselle. Pamatikin kato, mikä chestplate mulla on. Iron. Siksi apu hyvä. Oh. Mitä mä teen 7 timantti? Mä tiedän. Iron chestplate. Kieltonen tiimi on tosi vahvoilla. Eihän oo. Kyllä se nyt on. Ei ne armorit siihen vaikuta, vaan se ihme yhteensä niinku sinne hyökkää ja tälleen. Ja PvP-taidot. Niin, häkkäys.
Häkkäys. Sekin vaikuttaa siihen, että osaako häkätä vai ei. Ui. Tuoliko sä? En, mutta tuu tää yksi hyökkää. Enki kyllä tulen rektaan. Pikachu! Mun tausta meteli tarussa. Hei, nyt on aivan level 4. Kato miten nopea tää on. No niin, timanttikin. Kato miten nopea tää aerokone on. Ui helvetti. Mikä sen nopeus on, kun 4 ironia sekunnissa? Mitä sellaista, mutta tää on ihan helkutin nopea. Mulla on ihan helkutisti ironia. Tää on niin kunnon linnake. Okay. Voi vittu, mun tausta on aineet sanotaan. No hienoja. No, vittu, ärsyttääkö joku pikkuveli? Mulla ei. Välissä ei oo kivaa. Ui, mitä? Kuoliks sä? Kuolin. Tää yksi tyyppi kierros mun selkään ja mä en huomannu mitään. Eikö nyt sä jäät suojaan, mä menen tekee tonne linnakkeen. Maano, tuu tänne. Tästä chestis on Maano. Maano, siinä on suoraan. Uu, nice. Aittaaks jos mä teen tähän liin... Ai niinku noilla nyt noin vahvoilla, noilla on kaikki dildododot. Maano, jää sinne. Ai, miksi minä? Koska sulla on häkki aineen joukkoa. Maano, miksi aina sit minä? Tai miksi aina sit minä? No kun sulla on häkki. Ei mulla on häkkejä. Mulla on. Tää paras pikki on pakko olla. Ja Bovikin on mukava. Mulla on Iron Fulle. Teppo, kato, mulla on Iron Fulle. Katoo, älä nyt tuu siihen Iron Fulleilemaan. Kyllä timantti viettiin. Ei. Mitäs me mennä tekemään? Et mene vittu, kun toinen pärjää tulee. Sitten mene tekee mulle Timu miekkaa Iron Fulle. Okay. Ja Bovi. Mä laitan Bovain potin päälle. Maano, et ota nyt niitä tuntia. Ei punainen katoi syökkää tuolta päin meidän saarelle. Onks toi oikeesti vittu tosi? Tuo mulle nopee Bovi. Tästä saa niitä niin, jos jytkäytet tuo aimpotilla alas. Tuo mulle Bovi, niin mä jytkäytän nää aimpotilla. Joo, mutta ei oo riittävästi Timua. Onks tuossa häkissä Bova aimpotti? Ei vittu, tässä ei oo Bova aimpotti. Vaja hiljaa täällä. Ei juman kautta. Oi, on tässä Bova aimpotti. Tuo tänne Bovi, niin sit nähti. Mä sain ne Bovin. Mä otan arvia. Joku ainakin arvia. Sitten alkaa kuulua heti Bomainbotti ja Power 1, niin sit kun lähti. Sitten otetaan tosta vielä vähän. Arvoin. Mulla on jo. Joo, mä tuon nyt. No niin, mä oon tulos. Mikä Bobi se on? Se on Norme, en mä saa nuonentaa. Onks larveita? Oh. Mua paljon. 10. Ei niillä ei saa hevosta hengiltä. Voi, ei tullu enempää. No niin, täältä on. Anna tänne. Pääsee. Mä tuon sulle sitten lisäkamat. Tässä. Nyt lähti, kato. Ei oo, mun pitää aimbotti päälle. Oho, joo. Noni. Ei, tää ei toimi. Tää nyt oikein tulee. Mä näen, kun toi rakentaa. Vittu, tekis mieli vaan puhuttaa. Miks tää ei ammu tuohon? Ei, joku hyökkää. Tää mä näen sen. Aimbotti, ei tää oo ihan. Mä oon tuon rektaassa. Tää on ihan paska oikeesti. Et sille levis. Mä oon rektaa. Mä saan aeroarmorista tästä kaikkaa vammaa. Ei ruoka. Ei vittu, en osunut. Häkeillä! En vieläkään osunut. Pakko saada tulla alas. Teppo. Tää chesti on mukava. Eikä niin läheltä. Mulla on vielä yksi arvo, mitä pakko osua. Tarvinkaan mä enää mitään muuta lisää en. Ei, mä en osunut tuon jonneen. Teppo, tarvitse arve. Joo, mulla ei enää yhtäkään. Mä tuon sulle. Teppo vaan ihan innoissaan, kun pääsee povittaa. Pitääks mennä häkeillä ton kimppu? Teppo, mulla on sulle arve. Paljon. Stäkki. Tää povainpotti Hutsunissa on ribuli. Niin on, se ei tuhoa. Teppo, täältä tulee 30 arvoa lisää. Oh, mä osuin tohon yhteen. Tässä sulla 30 arvoa. Tässä vedän aimbotilla tuolla lähempää. Katsotaan tosukseen. Sä oot saanut noin 30 arvoa. Tää hapuu ihan vittu, minne sattuu näin. Mä menen keskellä. Pystyköhän tässä saamaan muuta kuin mä. Ei kun aini oo TNT. TNT on kiva, keksinkö? Mä saan 3.
Tää taisi olla se instantiointi, et sit heti. Mulla on nyt timumia. Kato teppoa, kato mitä aimbotteja kato tarvii. Toivottavasti mä ehdin nyt tän selkään. Oi taas osu. Oi. Ei melkein. Toimiks aimbotte? En mä sitä käydä, kun on pasta. Se ei toimi. Selkään etsillä! Ja kato kiinnittää kato kaiken huomioon, kato muuhun, sä pääset nyt selkään etsillä. Etsillä levis. Ai kuka velvetti tuolla on? Minä! Ai oliks sinä? Mut ei tässä onneks ojaan puhumiin. Missä sen niitten toinen tiimi? Nää tuu aikaa, se on famote. Nyt käytän sen. Nyt mennään. Oi mä osun siihen! Ei vittu se ei tippunut. Maano mennäks se rektoon? Ei tässä kohta joku huomoo menee meidän saarelle. Etsillä! Mä jytkäytin se alas. Nyt pitää hyökkää nopea. Famotek tuut sen mukaan. Onks niillä mitään kamaa enää? Niillä ei enää mitään kamaa, nyt on kuullut kaikki. Rikkokaa niitten muna. Rikotteks niitten munaa vai no, ku, ei? Ne on... Kun ne on niitten saarella. Niin. Hetkinen, päästään tänne ylä. Selkä! Ui! Mitä vittua? No se ei haittaa, et se juoksi meidän ohi. Niin. Tää katso oli punainen, no ehkä se katso, kun se meni rikkoon niiden munaa. Se rikkoon niiden munaa. Niin rikkoakin. Se rikko sen. Mitä se sai rikottua sen? Se meni vaan tohon kyykkyyn ja rikko sen. Niin mä vaan näin. Onneksi mä näen Tracerillä, jos ne yrittää tän nyrkätä. Mä se on läppä, se vaan menee ilman kamoja sinne, silleen moro, sit se vaan rikkoo mun. Oi vittu! Ei! Mitä? Hiton punsvoi, mä tipuin. Niin mäkin tipuin. Mutta pääasia niiden muna on nyt tuottu. Onneksi täällä on ihan saatanasti kavaa tuossa chestissä. Chestit on mukavia. Ja voi silti voittaa, vaikka niiden muna on tuhottu. No mulla on ihan hyvät kamat vieläkin. En mä mene. Mä menen nyt. Mä ragesin ja nyt mä hyökkään tota sinne. Hei, menkää tuohon punaisten munaan. Joo, mä oon just menossa. Mä otin kavat siihen. Menkää yrittäkää silleen, että ne huomaa mitään. Sitten menkää vaan piu. Jep. Niillä ei oo edes hyviä kamoja. Ai ei vai. Niillä on aerofullit niin. Tuolla. Tai yhden on aerofullit. Muille ei oo mitään. Mä oon punaisiinkin on. Joo, oota mua, älä nyt en vielä. En mä saa mitenkään ammuttua tuonne punaisten enkä keltaisten saarellekaan. Hei, kato. Missä sä mano oot? Kato, tässä menee kato. Reitti tonne toisiin keltaisesti tonne lähimpään pallokuplaan. Maano, missä sä oot? Mä oon täällä näin. Ai siellä. Missä paperi on? Ai siellä, missä me oltiin äsken. Helkoinen orava. Hankin tän povi. Seikkaileiri. Mä hankin povi arveisiin. Teppo! Kato Famotekki, ettei meidän saarelle mene kukaan. En mä näe. En mäkään. Vielä. Tai yks nyt, jos ne menee joku, niin mä en näe niitä. Jos ne kiertää sen takakautta. Mä menen sinne takas. Mene sä sinne takas, mä yritän vielä kätä noita keltaista. Mäkin. Mä yritän tappaa niitä keltaiset. Povilla. Mä lähden näillä. Tää ammuu tätä yhtä keltaista. Toista keltaista. Patukatta. Vie patukat. Kenen tausta ääni nää nyt on? Mun. Täystä. Laitas mä tän videon. Se on toi punainen. Et sillä tiputa se. Mä osun siihen, mutta... Ei se häkkiri osu. No anta, ei kun anna sen mennä sinne. Okei, tapet, anna sen tappaa. Hei, mä menen nyt punaisten saarelle. Onko Famotek menossa meidän saarelle? Joo, mä oon täällä. Mä hyökkään punaisten saarelle, niin siellä on vaan yksi. Ja siellä on joku... Teppo! Homo. Ei kun nyt siellä on hitto kaksi.
Ja tappoi sen yhden. Hei, toivottavasti tulee punaisia. Punaiset ja yönaiset hyökkäävät. Ai meille? Ovittele. Hei, ota. Pitäisikö mun mennä hyökkää tuonne häkeillä? Tuonne häkeillä tuonne noitten keltaisen saarelle koittaa hyökätä. Olis kiva, jos saisi vettä, vaikka niinku stäkki Timo saisi vielä vesipaketta. Ei onne. Mä kokeilen hyökkää keltaisen saarelle häkeillä. Tulkaa joku tänne mun luo. Teppo. Mitä? Missä sä oot? Hyökkäämässä keltaisille. Mä tykkyn. Oho. Mä hyökkään itseasiassa punaisille. Kokeilkaa tappaa ne punaiset. Eiku keltaiset, nyt on vielä kolme. Ui, ne bovittaa mua. Mä kerään timanttia täällä, niin on vaan bovit kädessä, vittu mitä pellejä. Vittu ne ampuu mua. Vois uskoa tästä aimbotilla? Teppo, mä näen sun. Mä en usko, että mä pääsen tänne punaisten saarelle. Teppo, moro, mä asun päällä, joku täällä. Kokeilkaa tappaa niitä. Maano, missä sä oot? Mä pidättelen näitä punaisia vai ihan asenton, koska mun jalka puuttuu. Herra, hyökkäänkö? Joo, hyökätään. Mitä käy, jos mä vedän anti-knockbackillä? No vedän, mennään. Mitä käy? Kikkaa se mut. En mä usko. Mä oon kikkaaks nää, jos vedän. No, kyllä se yksi ainakin kikattiin. Niin, koska se kuoli sille. Se on vittu punspovi. Ai jumalauta, mikä nobo toi on! Vitu pelle saarna vetää nää vitu punskaaks vitu bovilla. Ei jumalauta, vitu noo. Vittu mitä? Ei helvetti, nää bovittaa mua niinku kahdesta. Vittu kun on vitu jonne. Hei, punainen pääs keskellä. Ei päässykään. Mä varmaan kohta tänne, koska mulla on timanttimiekkä jo, siinä se tulee. No on ihan sikana obsidiaa, niin näin. Kun helvettä pelastin melkein. Vittu. Ai punaisilla. Niin, koska ne tekee vasta obsidiaa. Pitäisikö munkin tehdä helvetti obsidiaa? Niin tässä tulee varmaan tämän tunnin piipunen jakso. Helvetti mitä paskaa. Amotekki tuli saanne nänneilemään hevosella. Vittu. Amotekki on kivalla nänniilikolla kebabbi länseksi. Oikea vittu. Famotex kitso, mutta on ois. Teppo kuovitsi. Kerää timanttia, äläkä kultaa, sä kuulet paremmat armorit, sen kyllä. Mun timantit! Kiitos. Vittu. Mun kullat. Hei, tulkaa auttaa tänne punaisten suhteen. Onko mennä, Teppo? Onko sit noin keltaiset hyökkää? Jonkun pitää jäädä suojaamaan. Sä jäätä. Mä jään suojaan, koska mä oon häkistä. Mistä sinne edes pääsee? Vähän joka raosta. Meiks mä teet poikeeseen suuntaan? En mikään tiedä. Tän on varmaanko varma. Tän on varmaanko mikä mä oon. Tän on varmaanko mikä. Tän on varmaanko varma. Mitä? Tän on varmaanko varma. Mitä? Tän on varmaanko mikä. Tän on varmaanko mikä. Tän on varmaanko varma. Tän on varmaanko mikä. Tän on varmaanko varma. Tän on varmaanko mikä. Tän on varmaanko mikä. Tän on varmaanko. Uu, leviset sen. Tapauks sen. Mä tarviin lisää palikkoja. No ei mulla nyt aikaan kanssa. Mä suojaan meidän munaa, kun nyt täällä just tällä hetkellä haapuu sen jälkeen. Famotek, tuo mulle lisää palikko. Ei kun mä oon täällä punaisten luona. Onko no mä oon täällä keskellä. Mitä vittu sä siellä teet? No onks sulla palikkoa? Hei, täällä näin, kato taakse. Täällä on tää. Joo, mä näen sitä. Onks sulla palikkoa mulle? Ei. No haippa, onks sulla palikkoa yhtään? Onko? Kato, että punaisilla on kaksi tyyppiä. Mä en pääse yhtään eteenpäin, jos ei oo paljon. Punaisilla on kaksi tyyppiä ja keltaisilla on kolme. Kyllä ne nyt pitäisi punaiset hengissä, eikä ne ole mitään kamaa. Sitten on punainen lasi. En mä nyt ammu näytä. Kyllä ne haa. Homo, sano homo. Kuulitko, sano homo. Haa. Et sillä osu. Kuka tollaan sanoo? No toi kyläläinen. Ja tuo muuten arroveitakin. Ne alkaa loppumaan. Tuo muuten ihan paljon, jotain 10 stäkkiä palikkoa. 10 stäkkiä? Kösti just äsken se kaikki kullat. No ainakin 3. Kösti just äsken se kaikki kullat ja tein obsidiaa, niin hee haa. Maano. Haha, etsillä. Etsillä mä tiputin noitten Iron Fulli. Se rakes. Mikä ei kelta sen? No et sä nä, sillä oli Iron Fulli. Ja toikin levis.
Haa, mulla on vittuna obsidiaani täällä näin. Tää on nyt niin hyvin, kun sä soitat, ettei tule mitään räjä. Hei, mä tarvin apuset. Famotek tulis jo. Oota, mä tuun ihan just. Mä tarvin punchbowin. Mä saan vaikka montakin bovia. Mä tein... Niin just. Ihan just. Sanoit, mä pelaan tää. Niin just. Oho, tää vähän lakas. Niin just. Niin just. Mä vaan rektin. Noni, famotek mikä kestää. Noni, mä oon just tulos. Mä jään suojelee vähän lisää tätä kakkaa tänne. Joo. Punaisista ei oo harmi, kun mä saan aina vovitettua ne alas, jos ne yrittää yökkää. Häkit päällä. Maano, vedäksä häkit päällä? No joo. No. Ei mut loppu arrovit. Ei, nyt ei pääse, toi pääsee keskelle. Onks se mitään väliä, kun se tänne elävänä pääsee? No, Famotek tulis jo. Laita ovi kiinni, mä tuun ihan just. Famotek tulis jo tänne äkkiä. Tii on nimeks Levin tausta ääni. Tu mulla on sitä obsidiaania täällä niin perkeleesti, ettei mitään. Tulis jo tänne. Tulee jo. Ei mulla on saakelista jarrua. Ja kokeile tappaa, kun toi yks on menossa keskellä. Se on vähän ongelmallinen. Tää jakso varmaan kestänyt kohtuun. Ei oo. 31 minuuttia 27 sekuntia ainakin. Mulla näyttää kuulua. Nyt näin. Älä nyt. Tää keltainen hyökkää tonne. Minne? Löks tänne elävänä pääsee? Hei, antakas tulla teille saarelle. Mä bovitan sen alas, koska Jana bovitti mut alas. Tää keltainen kuoli. Ui. Ui, nyt niillä enää. Ei, niillä enää kolme. Kaks tyyppiä keltaisilläkin. Ai niin joo, totta kai. Maano, ootko vieläkin siellä? Haha, keltaista kuoli taas tyyppi. Miten niin taas? Jes, niillä on enää yksi tyyppi. Sit sen jälkeen meillä on enää punainen jäljelle. Sen jälkeen ne rikotaan te muna. Kussitaan nyt persei. Pinkki, kato on niin apuset, ei sitä voi kuule noin vaan tule voittaa. Mä no niin, nyt anna palikkoja, niin helvet. Hei, kiitos. Maano. Onks sulla bovia? Meidän saarelle kunnon linnaketta. Onks sulla bovia? Ei oo bovia. Aksioispistehuva. Ei, älä anna se miekka takas. Mut tota, nyt sä bovitat niitä. Onks sulla yhtään palikkoja? Ei enää, mä annan. No, tossa on sulle puolestakin. Oot tossa vähän takana. Persepano. Älä tuu mun tiellä. Tele persepano mielessä. Mitä toi osuu mua tosta? Häkeillä. Hei, mä oon tekemässä nää apuisen linnaketta. Ja meidän saarelle, mistä näkyy joka paikka. Mä kuolen ihan just. Dildot. No. Mä oon tekemässä saarelle apuisen linnaketta, josta näkyy joka rakosen. Sikapossu. Kanipossu. Mitäs nyt jos kohta, kun me rakennetaan linnaketta, niin joku tarvitsee rikkoa tuolla meidän munaa. Ai. Famo, oot sä hyvä povittaa? Jasemi. Luotkaa nyt sen rettien munaa. No me ollaan matkalla niiden saarella. Tää on vähän hidasta. Paljon kuule etenevän. No kun, tää, kun toi bovittaa meit koko ajan. Tuossa on vielä lisää arvoja, kun mä vähän saan niitä. Mikä homo tuolla on? Ai. Oi nyt vitsi, mä puhun ihan. Tuossa on sulle muutama kultaa mennä. Eikö nyt tule osu? Tuo on vähän tullut taas timanttia. Mitäkään nyt, mitä ostaa seuraavaksi, kun mulla on pikki. Bovi. Ostaako se? Annas mulle sitä bovia hetkeksi vähän arvoi. Kenen? Tää rektaan to. Kuka? Elä nyt niitä noin. No. Ihan vittuna arroveita. Kurkkomaan on mullahan helvetisti arroveita. Joku spee no niin. Toi etsillä. Maano vaan rektailee. Sitten. Sano jos sillä on bovi. Sano jos sillä on bovi. Kuta, mä en nää. No älä tuu tiellä. Ei sillä bovi, ei sillä. Hyvä. Mä bovaan sitä. Älä nyt, rakenna se joku juttu. No niin, Teppo, pystytään hoitelemaan sitä toi niinku keskellä tai niinku
Meillä on nyt otteessa tää yksi punainen. Kai ei pysty tekemään mitään. Se on aina jumissa. Voiko tuolla yksi kato kääntää? Noniin, hyökkää. Noniin, suojele mua. Älä päästä sitä tänne. Joo. Kun mä rikon tätä niitten. Joo, tuo yksi on muutenkin tuolla yhden harmaitta saarella, niin toi timantti, aerofulli. Ai niillä oli vaan, no noilla on niinku obsidian tossa päällä, mut sit se... Ja nyt tukunainen on tuolla noin, se tulee, lähtee tuolta päin menemään. Jatko mun tappaa se? Joo. Eikö me ollaan nyt ainoa tiimillä on näitä palikkoja jäljellä? Ei se lähti menemään. Famates, anna se sen bovi nyt takas. Kusaisit arvoa. Onks arvo vitti? Joo, tai joo, mä otan täältä vähän lisää. Kysy siltä, jytkäytänkö? Sä voit, mä annan sulle tota sitten... Jumalautan punainen, etsi levis. Tossa on sulle 4 timonttia. Ets! Hankki mitä oma mä teen näin? Mulla on nyt 32 timonttia. No, hankki oma bovi ja kamaa. Mä tahtoin yhdessä punaisen. Enää yksi keltainen jäljellä. Onko se enää omalla saarella? Mä en tiedä, missä se on. Ja niin, kokeillaanko muuten saada tämänkin tota, pelin kunniaksi vaikka 40 likeä, se olisi ihan mahtavaa. Mä katson X-rayllä, missä se on. Onko se keltaisen saarella? En minä näe sinne asti, mutta ei se ainakaan täällä missään mun meidän saarella tai lähellä on. Ei se ei ainakaan tuu voittaa tätä peliä. Entäs se voittaakin? Ei, se on kyllä... Rikko vielä munan tiputtaa kaikki sun siitä. Joo, se on täällä näin. Missä? Keltaisen saarella. Seuraava tuu sinne, mulla on vähän arvoja. Syökätään molemmat puolet. Haa, etsillä levis. Mutta joo. Etsillä, joo. Tämä matsi on tässä, niin muistakaa käydä tilaa Maanon ja Famotekin kanava. Kanavan linkki. Samoin. Muuten se olisi ensi jakso mursu moi. Ja koitetaan saada sen 40 likeä. Ja kommentoikaa mitä piditte. Ne pitempi Ekvars-jakso taas. Viimeinen oli tosi lyhyt, mutta joo. Ja avataan vielä tässä yksi tämmönen kubetti. Joo, no mä lopetan tästä erää. Moro. Joo, no, toinen surke. Moi.